Tervetuloa Mustikkamäen Blueberry Hill Festivalin esityökaali. Rikas kukkoperinne on osa Karjalan. Kuukilla saa ensi iltansa näytelmä. Kesätorilla nauttimassa lettukahvia. Hattuvaran tietä kilometri ja Halakopinon kohdalta. Pogostan kyläradio. Hei arvoisat kyläradion kuuntelijat. Ilomantsin suunnalta on luvassa yllätys isolla yllä. Sillä nyt polkastaan käyntiin ensimmäinen virallinen kyläradio Pogostalta lähetys. Kansan keskuudessahan Ilomantsi tunnetaan mukavista ihmisistä ja mielenkiintoisista tapahtumista. On Pogostan hiihto, karhufestari, lehmäleiri, jatsifestari. Ja onhan Ilomantsi palkittu laajemmin myös maakunnan ja valtakunnan tasolla yrittäjämyönteisenä kuntana. Kyläradio Pogostan väki haluaa olla mukana viemässä eteenpäin tätä kuuluisaa Ilomantsin henkeä. Toimittajakunta jalakkauttuu ihmisten keskelle erilaisiin tilaisuuksiin ja tapahtumiin. Toisin sanoen myö haluttaan ilomantsilaisten ääni kuuluville ja vieläpä positiivisessa hengessä. Toivottavasti työ viihdyttä seurassa. Myö otetaan vinkkejä vastaan, tullaan kylille ja kyllään, eli ollaan siis kuuluvilla, puoli ja toisin. Seuraavan tunnin aikana esitellään osa kyläradion toimittajista sekä haastattelemme Ilomantsin kunnanjohtaja Marjut Ahokasta ja kansallisopiston rehtori Saara Immosta. Ohjelman lopuksi kuulemme lauluyhtyeen Lempon kuulumisia. Pogostan kyläradio. Seuraavassa esitellään Pogostan kyläradion toimittaja Plantut, joten eiköhän se tästä lähde tämä homma käyntiin. Minä olen siis Eija Liimatta. Kiireiset työvuodet ovat jääneet taakse jo joku aika sitten, ja nyt on aikaa kaikille mielenkiintoisille harrastuksille. Akat on Assilla kuukausittain. Niiden kanssa ollaan jo tässä vuodenpäivät touhuttu, ja nyt tuli uutena tämä kyläradio. Ja tämähän kuuluu kuukausittain jopa pari kertaa. Minä toivotan teille mukavia kuunteluhetkiä seurassamme, ja ollaan kuulolla. Täällä Vaka vanha Vainikainen, jossakin päin maailmaa Vesa Vainikaisenakin ehkä paremmin tunnettu. Upo uusi toimittaja Pogostan kyläradiossa. Vuonna 1957 olen syntynyt, eli jonkin verran jo elämän kokemusta jo takanakin päin. Kiinnostuksen kohteena metsästys, kalastus, erästely yleensä. Politiikkaakin seuraan mielelläni ja yrittäjänä olen Ilomantsissa, että tämmöistä tässä tällä kertaa. Olen Irja Ikonen ja paljasjalkalainen ilomantsilainen. Syntyisin ja kotoisin täältä tuolta Tokrajärveltä. Ammatiltani olen myyjä, noin keski-ikäinen naisihminen. Mielenkiintoni tähän kyläradioon sain Akat Assilla kokoontumisesta ja innostuin heti tähän touhuun mukaan. Ja haluan tuoda teille kuulijoille kylän tapahtumista. Tämähän on Suomen itäisin kunta. Tapahtumista, ihmisistä, tarinoista, joka saisi teidät kuulijat tuntemaan mielenkiintoa meitä kohtaan. Jos jo löydät jonkun hyvän asian tai muuten, niin otappa yhteyttä. Hei vaan kaikille! Heippa vaan kaikille. Minun on Taisto Volotinen ja kova kyläihminen, ainakin omasta mielestäni. Asuttelen Maukkulassa, Ilomantsissa. Ja tarkoitus on minulla tässä kyläradiossa olla toimittajana lähinnä kylien asioista, kysellä sieltä kylien kuulumisia ja muutenkin sitten olla siellä kylien elämässä mukana rohkaisemalla ja muutenkin kannustamalla ja miettimällä kaikenlaisia vaihtoehtoja sitten mukana, miten kehitetään näitä kyliä. Muutenkin tämä kyläradio tuli kyllä hienosti tähän saumaan mukaan, koska tuolla Pohjois-Karjalan kylissä järjestönä on jo mietitty sitä, että miten me nyt saadaan sitä kuuluvuutta sitten kylien toiminnasta myös näin järjestönä. Pogostan kyläradio. Hei vain kaikki Rexin kuuntelijat. Tämä on aivan ihka ensimmäinen nauhoitus kyläradio Pogostalta, täältä Ilomantsista.
Tuntuu suorastaan, että ilmassa on suurta urheilujuhlan tuntua. Olemme tällä kertaa täällä Ilomantsin kunnan talolla, kunnanhallituksen kokoushuoneessa, pitkän ja leveän pöydän ääressä, jossa on varmasti vuosikymmenien saatossa tehty suuriakin päätöksiä. Äänessä tällä kertaa ovat Vesa Vainikainen ja Eija Liimatta ja haastateltavaksi olemme saaneet Ilomantsin uuden kunnanjohtajan Marjo Talokkaan sekä kansalaisopiston rehtorin Saara Immosen. Tervetuloa ensimmäiseen Kyläradio-pokoosta. Näin Karjalan laulumailla ja kovassa hiihtopitäjässä kun olemme, vielä uskaltanen urheilutermiä tämän verran käyttää, että miltäs nyt tuntuu? Marjo. Kiitos. Tuntuu tosi mukavalta olla ensimmäisessä Radio-pokostan haastattelussa. Mitäs no saa? No kiitos, tää on aika jännä juttu. No, minä uskon, että tämä myös meille toimittajalle ensimmäisellä kerralla on erittäin jännittävä tilanne. Ja samoin varmasti siellä kotiväelle, kun kuuntelevat, ja koko läänissä Rexin isolla kuulijakunnalla. Niin, Marjut, aloitit juuri vuoden alussa kuntamme johtajana. Mitkä ovat ensitunnelmat kuntamme kunnan johtajana? Ilomantsi on hyvä kunta. Täällä on hyvä tehdä töitä. Täällä on hyvä ihmisten asua, elää ja yrittää. Täällä on hyvä kasvattaa lapsia. Täällä on hyvä elää aikuisuutta ja myös elämän ehtoa puolta. Niin, onpa hyvä, kun itsekin on tullut aina täällä Ilomantsissa asusteltua jo oltu. Se on todella tuota, mitä Marjo tuossa sanoi. No niin, kuinkas monta vuotta sinä olet täällä Ilomantsissa nyt ollut tähän mennessä? Ja noita sun aikaisempia tehtäviäkin tässä voitaisiin kysyä. Minä olen ollut Ilomantsissa 10 vuotta sivistysjohtajana. Ja nyt sitten aloitin joulukuun alussa tässä uudessa tehtävässä. Niin. Mitäs sitten, mitkä ovat mielestäsi kuntamme parhaita puolia? Parasta tietysti Ilomantsissa on se, että täällä on tilaa elää ja hengittää. Täällä on puhdas luonto, on hyvät maastot. Sekä yrittää tehdä töitä, että myös viettää vapaa-aikaa. Tälleen talviaikana voisi sanoa, että yksi parhaita puolia on tietysti se, että valmistaudumme tuohon Pokostan hiihtoon ja meillä on hiihtoladut ihan viimeisen päälle hyvässä kunnossa. Harrastusmahdollisuudet koko kunnassa on kaiken kaikkiaan todella hyvät. Tuossa niin en malta olla kysymättä Marjutilta. Mitä sinä itse harrastelisit kaikkein mieluiten? Liikuntaa pitäisi harrastaa enemmänkin. Sitä minä pyrin harrastamaan. Tänä talvella olen hiihellyt jonkun verran. Vauhti ei kyllä päätä huimaa, mutta hiihtäminen on mukavaa. Näin tässä kahvitulien lomassa, kun olemme, niin hyppäämme tuossa, että saadaan Marjutin kanssa vähän hörpästä kahvikupista, niin enempi Eijalle ja Saaralle. Mitäs Saara? Kansalaisopiston rehtorina, mitäs harrastelet itse? No, minun pitää kyllä sanoa, että vähän samantapaisia harrastuksia kuin Marjutilla. Eli kun ikäni on hiihtänyt, niin talvella se on hiihto se harrastus. Sikäli tämä kansalaisopisto otettiin nyt tähän mukaan, tähän ensimmäiseen haastatteluun, koska myöhän nyt päästiin liikkeelle tässä Kyläradio-asiassa kansalaisopiston avustamana. Saatiin koulutettua tässä, meitähän on toimittajaplanttu ja 7 kappaletta, 8 on jo pyrkimässä mukaan. Ja sitten tietysti saatiin myös tätä kalustoa niin sanotusti. Niin tässä vaiheessa iso kiitos kansalaisopistolle. Tietysti kiinnostaa, että kansalaisopisto on tämmöinen oikein aktiivinen toimija täällä Ilomantsissa. Niin miten paljon siellä pyörii opiskelijoita sitä kansalaisopiston piireissä? Noin. No täällä talvena on tainnut sellainen 1300 ihmistä kirjautu kansalaisopiston käyttäjäksi. Sittenhän on niitä, jotka käy esimerkiksi teatterissa ja konserteissa ja tämmöisissä, niitähän ei lasketa. Eli se tekee sellaiset noin 20%. Ja tietysti noiden kurssien määräkin sitten, kappaleen määrä kiinnostaa varmaan kuulijoita ja allekirjoittanuttakin. Ainakin semmoinen iso lehtinen kun tulee, niin kyllähän sillä niitä kursseja on paljon. Muistatko kurssien lukumäärää? No joo, ehkä sellainen 150 talvessaan. Miten sitten Saara,
Mitä siellä on uusia suunnitelmia tulevalle keväälle, ensi syksylle ja mahdollisesti tulevaisuudessa? Onko jo tämmöisiä uusia, uutukaisia suunnitelmia ja onko ne paljastettavissa? No, kansalaisopisto elää aina niin kuin syksystä kevääseen, sanottaisiko näin. Ja joka kevät sitten kerättää ihmisiltä niitä toiveita. Tämä on erittäin laaja tämä ja tehokas ja mielenkiintoinen tämä tarjonta ja monipuolinen kansalaisopistolla. Miten olette pystyneet aikaisempina vuosina ja tulevaisuudessa tämän ikääntyvänkin harrastajaporukan huomioon? Mä katsoin tuossa TV:tä ja tietysti en sitä mainitse, miltä kanavalta se tuli, mutta siellä oli senioreille tämmöistä nettiohjausta ja älypuhelimen käyttöopastusta ja se oli aika kiva ohjelma ja mukavan tuntunen. Onko teillä ollut menneenä vuosina tähän suunnitelmissa vastaavia koulutuksia? Joo, nämä kansalaisopiston ryhmät on tuttu sillä tavalla, että ihmiset toivoo. Ja sen, niiden toiveita kuunnella ja sen pohjalta niin kun tulee hyvinkin monipuolinen ohjelma opistolle. Eli älypuhelimet tulee olemaan jatkossakin opiston koulutustarjonnassa ja tabletit ja tietokoneet ja verkkojen käytöt. Yhtään miettinyt semmoista, miten kunta voi hyödyntää kyläradioa. Meillä on kuitenkin niin kuin ajatuksena, että tuoda mahdollisimman paljon asioita Ilomantsista totta kai ja erilaisista asioista. Mutta sitten tähän kyläradion hyödyntämiseen, sitä ei tietysti ole vielä, kun tämä nyt on ensimmäinen lähetys, niin meillä ennätetty miettiä, mitä kaikkea se mukanaan voisi tuoda, mutta varmasti niin kuin yhtenä tiedottamisen kanavana kunnan toimista ja toiminnoista se voi toimia. Ja ajatellen esimerkiksi tuota meidän kansalaisopistoa, niin siellähän voisi olla aina tiedotetta siitä, että mitä sitten vaikkapa tulevan syksyn tarjonnassa on, tai milloinka niitä toiveita tuolle saaralle ja kansalaisopistoväelle voi esittää. Tai sitten tämmöistä yleisempää, vähän ajattomampaa kuntatiedottamista, niin kyllä me ollaan valmiita kehittämään sitä ja yhteistyössä teidän kanssa hakemaan sitä tiedottamisen linjaa ja sitä kanavaa, joka voi myös lisätä sitä kuntalaisten tietoa eri asioista. No entäs Saara, niin minkälaisia terveisiä sinulla olisi nyt sitten jättää tässä vaiheessa kuuntelijoille? Kansalaisopisto toimii sen mukaan, miten ihmiset aktiivisesti asioita toivoo ja haluaa. Eli tämmöinen, sanotaan, että palvelulaitos. Näin. Meillä on seuraavassa lähetyksessä tuossa maaliskuun alussa aiheena Pokosta hiihto ja talviset lajit ja leikit. Niin eiköhän toivotella tässä terveisiä kaikille hiihtäjille. Harjoitelkaa kovasti. Näin me sitten Pokostan hiihossa vai mitä mieltä ollaan? Näin. Kyllä, kyllä. Ja lähdemme itsekin tästä harjoituslenkille. Hop hop. Kiitoksia haastattelusta ja hyvää työpäivän jatkoa ja luistavia latuja. Pokostan kyläradio. Tässä jatkaa kyläradio Pokostan lentävä toimitus ja lennättämässä vakaa vanha Vainikainen. Olemme kuulleet nyt ensimmäiset kerrat Pokostan kyläradion tunnarin, joka jatkossa tulee tutuksi kaikille kuulijoillemme. Tunnarin takana on lauluyhtyeen Lempo. Ja Lemposta minulla on täällä lauluyhtyeen johtaja Elina Haavisto ja varajohtaja Ilkka Sopanen. Mukana myös Ilkan jälkikasvua noin 3-vuotias Tuukka, joka on kuulemani mukaan kova Lempon fanittaja. Terve teille. Terve. Terve. No Elina, minkälainen lauluyhtye Lempo on? Lempo on ilomantsilainen lauluyhtye, koostuu 6 miehestä ja 6 naisesta. Lauletaan 4-äänisesti a cappellaa, joka tarkoittaa sitä, että ei ole säestystä
paitsi että meillä saattaa kyllä joskus vähän sitäkin olla. No minkälaista musiikkia esitätte? Me esitetään semmoista viihteellistä, kivaa, iskelmähtävää, popahtavaa ja vaikka mitä tävää musiikkia. Joo, tuossa tuo lauluyhtyeen nimenä maallikolle karahti korva, niin selvitettekö minulle ja ehkä jollekin kuulijoille, että mitä eroa mahtaa olla lauluyhtyeellä ja kuorolla? No, lauluyhtyeessä on se perustava ero kuoroon verrattuna, että sitä ei johdeta edestä. Eli ei ole kuoron johtajaa siellä edessä heilumassa. Ja meidän tapauksessa tämä johtaja on sitten laulamassa mukana. Myös lauluyhtyeen maksimikokona pidetään 12 laulajaa ja se nyt meillä on sitten just sen kokoinen, että enempää meille ei varmaan porukkaa tulekaan tähän. Koko on tapissa niin sanotusti. Joo. No, kun yhtye on 12 jäseninen, niin miten yleensä harjoittelette? Tämä harjoittelupuoli onkin hyvin haasteellinen, kun ihmisillä on muutakin elämää, ihme kyllä. Niin siinäpä sitä onkin vähän vääntämistä välillä, mutta täytyy sanoa, että kyllä lempolaiset on päässyt harjoituksiin tosi hyvin. Ja harjoituksia on paljon. Meillä on maaliskuussa tulossa semmoinen show. Ja tämä Lempo on vähän yli vuoden ikäinen. Eli vähän yli vuosi sitten alettiin vastavääntämään biisejä kuntoon, niin niitä on siis todella tehty ja ahkerasti. Et täytyy sanoa, että lempolaiset on hyvin ahkeria. Meillä ei ole kerran viikossa harjoitukset. Meillä on ainakin 2 kertaa. Ja sitten vielä niiden lisäksi jopa viikonloppuisin pidetään eri pituisia harjoituksia. Että he on kyllä todella ahkerasti tehnyt töitä ja sinnikkäästi ja tuloksiakin on saatu aikaiseksi. Eli viikonloppuna monesti korkean paikan leirit vai? Joo, korkean paikan leiri on välillä. No, kertomanne mukaan lempolaiset ovat erittäin motivoituneita tästä laulusta. Mikä saa teidät treenaamaan näin paljon? No, itsellä se lähti ainakin siitä itsensä kehittämisestä ja sitä, että laulajana kehittyy, mutta sitten siihen koukuttuu kyllä, kun huomaa, miten paljon mennään porukkana eteenpäin joka harjoituksissa. Kyllähän tietysti esiintymiset on se suola tässä jutussa, että kun näkee sen, miten yleisö tykkää sitten meidän esityksistä, ja kun meillä ei tosiaan kansioitakaan ole edessä, että kaikki kappaleet lauletaan ulkoa, niin se kontakti yleisö on se juttu pitkälti tässä. Näin just. Oletteko jo ehtineet harjoitustenne lomassa myös keikkailla? Joo, ihan pikkusen, että ensin pitää saada niinku kappaleet harjoiteltua kuntoon ennen kuin voi lähteä keikkailemaan. Toisaalta sitten taas se keikka osoittaa sen, että missä kunnossa on kappale, että kestääkö se vai ei. Mutta joo, jonkun verran ollaan jo käyty kokeilemassa siipiä. Niin, miten laaja teillä jo ohjelmisto tällä hetkellä on? Siellä on varmaan semmoisia kunnossa olevia kappaleita, ehkä semmoinen parisen kymmentä ja vaikka pikkusen ehkä yli, pikkusen vajaa kappaleita, mutta sen verran suunnilleen. No entäs teillä on tulossa maaliskuussa isompi show-konsertti, mitä se mahtaa sisältää? Joo, eli meillä on tulossa tällainen Ota naisista selvää -niminen show, joka sisältää näitä kappaleita, mitä on tähänkin asti vedetty. Mutta lisäksi siinä on puheosuuksia, joiden ympärille tämä ohjelma rakentuu. Sitä on hyvin vaikea oikeastaan kuvailla, että mitä kaikkea se pitää sisällään. Että tervetuloa vaan katsomaan. Se on semmoinen puolentoista tunnin kokonaisuus ilman väliaikaa se puolentoista tuntia. Ja voisi luvata, että ei tule tylsää olemaan katsomassa. Mitäs Lempo tulevaisuuteen kuuluu? No, lähimpänä taitaa olla tämä maaliskuun show. Taitaa olla kuukausi eteenpäin seuraava sovittu keikka. Puoli vuotta eteenpäin taas seuraava keikka ja sinne onkin useampi 100 kilometriä sitten matkaa. Että kyllä tässä on monenlaista projektia työn alla. Voisinko kysyä sitä, minne päin maailmaa olette suuntaamassa? Ne on 100 kilometrejä matkaa. Turkuun tietty. Mites Turku? No sinne on pikkusen yhteyksiä, että sen puoleen mennään Turkuun. Meillä on siellä semmoinen ystävyyskuoro kuin Karmenineen, niin me ollaan heidän vieraana tavallaan siellä Turussa.
No, mitäs pieni lempofani Tuukka tykkää lemposta? Tuukka nyökyttelee kovasti. Joo, pää nyökyttää kovasti sinne. Iskä tulkka Tuukan lausuntoja. Mitä lauluja muistat lempon harjoitellen tai esittäneen? Muistatko? Kyllä minä muistan. Minkä muistasit laulun? Autiosaaren. Autiosaaren, vautsi. Onko se hyvä kappale sinusta? On, ja nyökytys on vallan mahdotonta Tuukalla, että taitaisi olla hyvä. Ja mikä laulu sinusta on kuulostanut kaikkein kivoimmalta? Kaipus. Klaimus, vautsi. Eikä ihme, Klaimussa on todella letkeän tuntuista meininkiä. Kiitos lempolaisille ja erityiskiitos Tuukalle reippaasta ensi-esimistä radiossa. Varmasti kuulijoille on herännyt mielenkiinto lempaa kohta. Onko olemassa mahdollisuutta kuunnella makupaloja ja näytteitä? Joo, Facebook-sivut meillä on ja sieltä löytyy muutama ääninäyte. Ne ei ole mitään studioäänityksiä, mutta meidän treeneistä löytyy pätkiä. Voitaisiin laittaa vaikka soimaan tässä. Se kuulostaa hyvältä. Ei kun näihin säveliin. Heippa kaikille. Heippa. Hei. Ja me vanhat aikuistankataan, kasetilta dosi kuunnella. Sivu ikkunoista tuuli hiuksisikään. Toivottavasti viihdytte seurassamme. Seuraava Kyläradio kuullaan 10.3. ja aiheenahan on Pokostan hiihto muilla liikunnallisilla mausteilla. Hyvää viikonloppua. Maukkula Mustikkamäen Blueberry Hill Festivalin esiintyjäkaali. Ilomatsin rikas piirakka ja kukkoperinne on osa Karjalan. Ukilla saa ensi iltansa nähdä. Ilomatsin kesätorilla nauttimassa lettukahvia. Hattuvarantietä kilometri ja Halakopinon kohdalta. Pokostan Kyläradio.